Hei vauhti veikot, hitaat hilmat, kaikki mukaan vaan. Luukas leijonan kanssa, nyt täällä jumppaillaan. Tassut ylös korkealle, jalat maatatte mistään. Kykyn, jos sä kumarrut, voit sieltä hypähtää. Moi! Mä oon Marja. Ja tänään me ollaankin lähdössä Luukas Leijonan kanssa katselemaan vähän Kangasalan kirkkoja. Tuossa takana näkyy nyt se Kangasalan keskustan kirkko, mutta Kangasalla on myös muita kirkkoja, joten lähdetään tänään aloittaa sellainen kierros tuolta Sahalahdelta. Mä menen sinne edeltä ja Luukas Leijona tulee sinne sitten vähän myöhemmin. Tuu säkin mukaan. Moi Luukas! Tervetuloa Sahalahden kirkkoon! Eli 191 vuotta sitten. Tämäkin on jo tosi vanha kirkko, eikö se ole? Täällä onkin hieno alttaritaulu. Tiedätkö Luukas, että kenen kuva siinä on? Tiedätkö? Joo, siinä taitaa olla Jeesuksen kuva. Ja sitten tuolla ylhäällä lukee, että tulkaa minun tyköni. Niin se Jeesus sanoi. Meidän kirkkopassi, niin se on sellainen, että siihen saa kerätä tarroja. Aina kun käyt kirkossa Jumalan palveluksessa, niin voit tuommoiseen omaan kirkkopassiin kerätä. Se on meillä täällä Kangasalan seurakunnassa ihan oma kirkkopassi. Siellä sisällä onkin, saaks sä auki se? Hyvä. Sieltä löytyy meidän neljän kirkon kuvat. Siellä on Kangasalan kirkon kuva ja Sahalahden kirkon kuva ja Kuhmalahden ja Vehkajärven kirkkojen kuvat. Voit ihan missä tahansa näistä kirkoista käydä Jumalan palveluksesta ja Jumalan palveluksessa ja saat sieltä tarran passi. Kirjoitapas Luukas nyt oma nimi siihen. Tässä on sulle kynä, niin siihen etusivulle. Sitten Luukas, kun sä tuut Jumalan palvelukseen kirkkoon, niin sit sä saat tällaisen leijonatarran tänne. Jee. No niin Luukas, tässä sun kirkkopassissa oli näitä muitakin kirkkojen kuvia. Pitäisikö meidän lähteä katselemaan vähän näitä toisiakin kirkkoja? Älä huoli, jos sulla on vähän nälkä, niin meillä on kylä evästä autossa. No niin, nyt meillä on matka alkanut kohti Kuhmalahtea täältä Sahalahdelta. Meillä on vähän evästä täällä. Luukas, mitä sulla on eväänä? Näytäpä. Sulla on
pillimehua ja leijonapatukkaa tietysti. Rakennettu vuonna 1846, eli ei ihan niin vanha kuin se Sahalahden kirkko. Tämä onkin tällainen pitkä kirkko. Niin kuin se Sahalahden kirkko oli semmoinen ristikirkko, niin tämä on vaan tällainen pitkä suora pötkylä. Tämä on oikeastaan tosi nätti kirkko. Tällainen vaalea ja valoisa. Mutta tiedätkö mitä? Täällä ei ole talvella Jumalan palveluksia, koska täällä tulisi vähän liian kylmä ehkä. Talvella Jumalan palvelukset on tuolla pentosalissa. Mutta kesällä täällä sitten taas on. Vanhaan tätä kirkkoa on lämmitetty tämmöisillä uuneilla. On ollut kyllä kova homma saada kirkko lämpimäksi. No niin, nyt on nähty tämä kuhmalainen kirkko. Lähettäisikö sitten tänne Vehkajärvelle vielä? Joo, lähdetään. Otetaan kaiteesta kiinni. Kirkkokierros toi meidät tänne Vehkajärvelle. Täällä on tällaiset tosi ihana, vanha, puinen kirkko. Tää on vähän niin kuin olisi metsän keskellä. Täällä on tosi ihana, rauhallista ja linnut laulaa ja on kaunista. Luukas, että täällä nämä kattokruunut, niin siihen ei tulekaan sähkövalot, vaan täällä on ihan kynttiläkruunut. Huomasitko, Luukas, yhden jutun tästä Vehkajärven kirkosta? Tässä ei nimittäin tässä kirkossa olekaan sellaista kellotornia. Katsopas, ei oo. Se kellotorni on nimittäin tuossa sun selän takana, erikseen. Thank you.
ollaan taas täällä Kangasalan kirkolla, Kangasalan keskustassa. Ollaan tehty koko kierros, käyty kaikki Kangasalan kirkot läpi. Oliko pitkä päivä? Kiitos kun oot ollut mukana täällä meidän kirkkokierroksella ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!